Off the grid-elämä kiinnostaa ja houkuttelee monia ihmisiä. Silti aika harva uskaltaa mennä sen unelman perässä. Tänään me tavataan henkilö, joka on toteuttanut oman unelmansa ja elää omavaraista, oman näköistä elämää keskellä hämäläistä metsää. Suomalainen metsä ei huuda, se kuiskaa. Se ei kiirehdi, vaan hengittää syvään. Juurten alla lepää vuosituhansien hiljaisuus, ja oksien lomassa tanssii valo ja varjo. Metsässä mieli laskeutuu, sydämen syke hidastuu, ja kun päivän vaellus päättyy, sauna odottaa. Siellä metsän tuoksut tiivistyvät tervaksi ja savuksi. Lauteilla puu puhuu omaa kieltään. Löyly ei kysy kuka olet, se ottaa vastaan juuri sellaisena kuin tulet. Tämä on suomalainen pyhä liitto, metsän rauha, saunan lämpö. Yksinkertainen, mutta syvä. Aito, kuten maa jalkojen alla. Tällä kertaa vierellemme Katrin, eli sosiaalisesta mediasta hyvin tutun Korpimuijan luona syvällä hämäläisessä metsässä. Täällä Korpimuija elää oman näköistään omavaraista elämää koirien ja kanojen kanssa. Tästä sun nimestä Korpimuija, mistä se on tullut? Onko se katsotko sä, että se on nykyään työnimi vai lempinimi vai ihan vaan tämmöinen käsite siitä, että mitä sä asut ja elät tällä hetkellä? No se lähti oikeastaan vähän mun ja mun siskoon semmoista vitsistä, kun mä muutin tänne ja sillä ja sitten kun mä aloin opettelemaan just kaikkia semmoisia taitoja, niin kuin puiden halkomista kirveellä ja kaikkea, niin sitten mun sisko alkoi kutsua mua, että kun sä oot tämmönen korpimuija ja silleen. Ja sitten päätin sitten laittaa, mulla oli silloin jo toiminimi, millä mä tein verhoiluhommia. Ja se oli silloin ihan Katri Mikaela nimellä, niin sitten ajattelin, että mä vaihdan sen Korpimuijaan, että se sopii jotenkin paremmin tänne ja sitten vaihdoin sen toiminimen. Ja sitten kun mä aloin tekemään somea ja YouTubea, niin sitten tuli automaattisesti siihen se mun lempinimi sitten Kyllä. No sehän kuvaa hyvin. Mitäs muuten, mistä tää alun perin tää idea lähti, että tämmönen tällä hetkellä varmaan aika monet miettii ja haaveilee semmoisesta jonkinlaisesta omavaraisesta elämästä tai ainakin elämästä enemmän luonnon keskellä, niin mistä se ensimmäinen sykäys ikään tuli? No mulla on ehkä se, että kun mä oon syntynyt maalla ja asunut maalla ja sitten välissä asuin kaupungissa ja huomasin, että se ei ollut yhtään mun juttu. Ja sitten kun mä oon tämmönen introvertti, että mä tykkään tosi paljon olla omassa rauhassa ja hiljaisuudessa ja silleen, niin sitten oli sellainen tarve päästä asumaan tälleen. Ja sitten mulla on semmoinen tietty survivalistin ajatusmaailma, että mä tykkäisin elää silleen, että mä en ole riippuvainen niin paljon mistään. Et kaupungissa asuessa, kun sä oot riippuvainen kaupungin vesijohtoverkoista ja sähköstä ja kaikki, että jos vaikka sähköt menis pitkäksi aikaa, niin sähän oot ihan pulassa kaupungissa. Niin mulle luo turvaa, että mä saan asua tälleen, että kaikki toimii, vaikka maailma hajoisi ympärillä, niin kauan kuin vaan toi oma koti pysyy pystyssä. Niin. Et ei ole pakko olla sähkön varassa tai muuta, että on oma kaivo. Kissa sipsutteli tuolla. Tuolla noita ainakin jotain istutuksia. Joo, mulla on kasvulavoissa on siellä salaattia ja mansikkaa ja perunaa tulee ja hernettä ja kaikkea semmoista pientä. Niin. No mitäs sitten tulevaisuudessa, että onko sä ajatellut, että sanoit, että jos sä jotain peltoplänttejä tai muuta vuokraisit, niin semmoinen, että olisi et tarvitsisi mitään muuta kuin ehkä sokeria hakea kaupasta? Niin, no se olisi semmoinen haave kyllä, että olisi taitoa ja jaksamista ja osaamista, että pystyisi mahdollisimman paljon kasvattaa itse ja silleen, mutta vaatii vielä vähän harjoittelua. Niin. Eikö ne, esimerkiksi kanat on nykyään aika kova juttu, että semmoinen muutama kana, että saisi päivän kananmunat, jos syö niitä. Joo, mulla on tuolla 4 kanaa. Ai on? Juu, mulla on kanoja kyllä. Missäs ne on sitten? Ne on tuossa vanhassa hevostallissa, mulla on kanala. Siis täällä näin? Joo.
nyt ne on varmaan vaan seikkailee tuolla jossain, kun mä avaan aina aamulla oven, niin ne lähtee. Niin, okei, ne menee ihan villinä täällä. Juu, ne on matoja metsästä. Pitääpä käydä katsomassa. Tuleeko niistä miten ne munii? Mulla ei mitään haju, kun käy kaupasta ostamassa, niin ei oikein tiedä kanan sieluelämästä. No ne vähän vaihtelevasti, niillä on välillä sellaisia pitkiä munintataukoja, ettei tule yhtään munia. Sitten välillä ne innostuu ja sitten saattaa tulla 3-4 munaa päivässä. Että sit kun ne on oikein silleen tykkäävät munia, niin se on melkein muna per kana per päivä. Niin. Ja eikö se sille ole, mä oon jotenkin ymmärtänyt, että kanat on kanssa tämmöisiä, niitä niin pakko olla ainakin pari kappaletta, että pitää olla kavereita, että yksin ne niin tulee sekopäisiksi. Joo, kyllä niitä useampia on hyvä olla. Niin. Ja pärjää ilman kukkoakin, mutta mulla on siellä kukko niillä. Meneekö se kukkokin täällä? Juu, ne menee semmoiseen porukkaan, se paimentaa aina. Niin mä ajattelin, että eikö ne vahdi, että jossain maassa käytetään ainakin hanhia tai muuta niin vahtieläiminä, että kukko on aika pelottava, jos se tulee vihasena vastaan. Joo. Mä oon aina sanonut, että se just tää hysterikoira, se ookki, että miksei ne, ja sitten toisella siskolla on tommonen, onko se nyt Irlannin setteri, joku semmonen iso, kaunis punaruskea koira. Kouluttaisi niinku sienikoiriksi niitä. Niin, se onko mahdollista, mutta mä ajattelin, että jos toi yksi koira tykkää kivistä, niin jos se... Täällä me ollaan, sanoit, että tää oli korpisauna. Joo, korpisaunaksi mä tätä kutsun. Okei, no se on täällä keskellä korpea. Kuinka usein lämmität saunaa? No sauna mä lämmitän joku 1-2 viikossa, että sitten muuten tulee lämmitettyä vaan vesiparas vesi, että käy silleen ikään kuin suihkussa. Okei. No mutta onhan tää nyt hienoa täällä keskellä metsää niin saada saunaa. Onko jos sä mietit niin ylipäätään, että jäänyt jotain semmosia, niin mikä on paras saunamuisto, mikä tulee mieleen? Onko varmaan sellainen talvinen kova pakkasilta, että sitten kun tulee saunasta ulos ja sitten on ollut kerran sille, tuo revontulija sattuu olemaan ja tähtitaivas, niin se on niinku semmoinen ihan parasta, että tulee kuumasta saunasta kylmää pakkaseen tähän ja sitten on ihan hiljasta, että ei ääntäkään ei kuulu. Niin. Kyllä. Oletko sä täällä, jos sä talvella tuut, niin tekee lumienkeleitä tai jotain? En ole tehnyt. Okay. Joo. No mutta mä jotakin niin ymmärsin, että tänään ei ole sun saunapäivä, mutta saanko mä mennä tonne ottaa löylyt? Juu, ilman muuta. Mä oon lämmittänyt saunaa ja saat koirat kaveriksi, jos haluat. Koirien kanssa saunaa, ihan mahtavaa. Se voi olla ihan mielenkiintoinen kokemus. On. Kyllä. Hieno homma. Mulla on niin paljon intoa. Ne tekee vihta mulle. Tää on hieno tää. Tää kivikoira on enemmän mun makuun, kyllä tämmönen rauhallinen taapertaja. On ihan mahtava olla kaukana kaupungin kohinasta, keskellä hiljaista korpea, löylyttelemässä perinteisessä puusaunassa. Tuli ritisee kiukaan pesässä hitaasti ja vakaasti. Ei kuulu muuta kuin kiukaan huminaa ja satunnaista linnun laulua. Lämmin höyry kietoo kehon ja mielen pehmeän huntuunsa. Ei kännykän merkkiääniä, ei sähköpostin piippausta. Vain oma hengitys ja puun tuoksu. On aikaa ajatella tai olla ajattelematta. Täällä elämä on yksinkertaista, mutta ei köyhää. Jokainen löylyn heittäminen tuntuu valinnalta elää enemmän luonnon kuin kalenterin ehdoilla. Jokainen hikipisara kertoo irti päästämisestä. Omavarainen elämä ei ole pakoa, se on paluuta. Paluuta itsensä äärellä ja osaksi luontoa.
Korpisauna oli erittäin hyvä. Oikein kuumat, kosteat löylyt. Eihän siinä valittamista. Mikä se parempaa, saa vielä niin kuin raikasta ja puhdasta kaivovettä ämpärillisen päälle. Ihan loistavaa. Erittäin lämpimät kiitokset Katrille, joka otti meidät sydämellisesti vastaan. Oli mahtava päästä tutustumaan häneen ja tähän kadehdittavan tapaan elää luonnon keskellä. Jos haluat kutsua meidät saunaan, laita kommenttia tai sähköpostia. Kiitos kun katsoit.